Elämästä voi tehdä monimutkaista, samoin koripallosta. Ammattilainen on tehokas, koska osaa olla laiska. Se keskittyy olennaiseen. Huipulle pääsee vaan tekemällä duunia, mutta se vaatii myös valintoja. Laiska tekee tärkeät jutut hyvin. Jotkut ei vaan osaa olla laiskoja. Ne käyttää kauheasti aikaa kaikkeen turhaan. Me tykätään vaan hoitaa homma. Ole laiska. Ole laiska. Ole laiska.